No niin, mä avasin tän trifectan nyt auki, että erottuu tuo koko nyt vähän paremmin. Elikkä vetoketjut menee ympäri, jolla sen saa kasaan semmoiseen pussimaiseen muotoon. Kaikki oikein hyvin laminoitu ja jämptisti tehty. Kahteen suuntaan kulkevat ketjut. Jos se väärin muistan, niin olisiko tää tyvekkiä? Joka tapauksessa vedenkestävää materiaalia, jonka väittävät, että jossain määrin myöskin hengittää. Sekä sitten tietysti se, että hohkaa vähän lämpöä toi toinen puoli. Ensi niinku tuntumat siitä, että tosi jämäkän tuntunen kangas. Pakkaantuu tosi pieneen tilaan eikä paina juuri mitään. Hinnalta on myöskin verrattain edullinen siihen nähdä, että jos tää olisi jonkun isomman firman tekemä, niin varmaan olisi hintaa paljon enemmän. Eli tämähän on semmoinen $60. Eli ei kovin paha. Ja se mitä varten itse tän hankin, niin on just se, että siinä on tuo heijastava pinta sisäpuolella, niin pitäisi antaa sitten mahdollisesti makuupusseille niin pikkasen enemmän lämpöä. Tai ainakin enemmän mitä normaali pivy antaa. Ja sen huomasin nyt, kun ton viime yön nukuin tässä tän varsin paksun Expedin patjan kanssa, että sen kanssa siellä alkaa olla pikkasen naftisti jo tilaa ainakin mun kokoiselle jätkälle. Elikkä olisi jopa parempi nukkua, jos haluaa sen patjan pitää siellä sisällä, niin sillä mun edellisellä, tai minkä nyt edelleen omistan, sen vähän ohuempi semmonen ehkä kesäpatjaksi luokiteltava alusta. Tämä kuitenkin perustuu hyvin pitkälti siihen, kun ei ole mitään vuorta, että siellä on sit sitä ilmaa siellä miehen ja tämän seinämän välissä, mikä pääsee sitten lämpenemään. Et se oli ihan selkeästi aina, kun vaikka polvi tai joku muu kohta kosketti tätä ulkopintaa, niin sen huomasi, että se on viileä, mutta muuten se kyllä jossain määrin piti lämpöä sisällä ja varmaan sitä hohkasta takaisinkin. Tässähän ei minkäännäköisiä kiristysnaruja oo, eli siellä jos niinku makuupussi tai bivy-konfiguraatiossa käyttää, niin sen saa kyllä molemmista päästä vetoketjusta sellaisen pienen aukon, mistä vaan sitten pää pujahtaa ulos välistä. Mutta se ei 100%, tai no 100%, mutta ainakaan niin semmonen tiivis paketti kuitenkaan ole kuin varsinaiset makuupussit. Mut tosi hyvin siis toimi kyllä kesällä pussin korvikkeena, ei mitään ongelmia, ei missään nimessä kylmä ollut mulla tuolla sisällä. Mutta toi ei myöskään semmonen ihan samanlainen ole, kuin jos oot joskus semmoista lämpöpeitettä kokeillut, sitä kokonaan folion näköistä matskua, niin siellähän alkaa niin kuin ihminen kiehumaan heti. Niin tää ei ollut semmonen. Voisin väittää, että kyllä tuo jotain lämpöä hohkaa takaisinpäin, koska ihan hyvin pärjässä semmonen mukavan lämmin siellä oli, mutta se ei ole semmonen aivan vastaava ratkaisu. Ja laavunahan tää menee ilman muuta yhdelle hengelle. 3 kiinnityspistettä ylhäällä, keskellä ja tuolla alhaalla. Kaikki D-linkit, mitä täällä on, niin tikattu ja sitten tuplatikkaus vielä tuossa ympärillä. Ja kun sen laittaa laukan kanssa, sitten jos siinä on joku nuotio tai muu, niin hohkaa vielä sitä lämpöä takaisin sen olialle. Ja jos haluaa, niin periaatteessa voi maavaatteena tai minä tahansa käyttää myöskin toisinpäin. Et sen voi talvella laittaa, jos on muita majoitteita ja pusseja, niin silleen, että se heijastava pinta on alaspäin. Eli pitää vähän sitä maasta hohkaavaa kylmyyttä myöskin poissa. Ja mä oon nähnyt tästä sadetestejä, niin oiskohan kaverilla ollut 5 tuntia tai jotain, vai ylikin, kaatosateessa pihalla tuo pussi kiinni. Ja ennen kuin alkoi, en muista, että olisiko se ollut niinku, tässä menee yksi tämmönen pidempi poikittaissauma, mikä tosin on teipattu kyllä kiinni, niin kuin nämä kulmalenkitkin on täältä, mutta ei enää näistä tikkauksista. Jostain tämmöisestä niin tyyliin, kun oli aivan kaatosateessa monta tuntia, niin sieltä pikkasen jotain tihku läpi. Itse kangas ei kyllä päästä yhtään mitään.
mulla ei ainakaan semmonen mitään kondensiota tai muuta ei tullut, että kyllä se jossain määrin varmaan hengittää sen verran varmaan sieltä pääaukosta päästä tulemaan ulos, mutta talvella siis pitää laittaa tuo patja kuitenkin varmaan tämän pussin alle, että ei mahu enää sitten, jos on talvimakuupussi ja iso mies siellä sisällä, niin sitten alkaa tulla jo ahasta, että mieluummin vähän sitä ilmaa sinne ilmakerrosta tän ja makuupussin väliin, niin varmaan auttaa enemmän. Talvella sitten nähdään, että onko tosta mihinkään To Go Systemsin uusi Trifecta